Olen Ynghofungan ja mun lempinimeni on Anni. 15-vuotias ja mä kotoisin on Vietnamista. En siksi haluan kertoa sinulle mun suuni, että miksi mä päätin mennä opiskelemaan Suomeen. Se oli yksi kaunis päivä. Kun mä mäkäsin sankulla leikimässä minun puhelimella, yhtäkkiä näen nämä lauseet sosiaalisessa mediassa. Miksi me emme kokeilisi enemmän uusia ja erilaisia asioita, sen sijaan että lykisemme itseämme meidän mukavuusalueelle? Eikä se voi auttaa meitä löytämään enemmän uusia asioita tästä kaunista maailmasta, ja myös erityisesti enemmän itsestämme. Joten miksi emme saanut kuulla heille? Jos emme kokeile siitä, mistä voimme tietää kuinka mielenkiintoista se on. Nyt asun Suomessa ystävieni kanssa. Rakastan heitä niin paljon, koska he ovat todella hyödyllisiä ja ihania. Me olemme aina valmiita auttamaan toisiamme, kun meillä on ongelmia. Lisäksi olen extroverti ja myös innokas oppimaan uusia asioita. Haluan osallistua koulun toimintaan ja erityisesti hyvän tekeväisyystapahtumiin, koska lapsesta asti luulin olevani onnekas, koska minulla on äiti, isä ja isosisko. Myös normaali vertailu ja kaikki elämässä tarvittavat asiat. Siksi uskon, että mulla on missio auttamaan ihmisiä, jotka ovat annettuun. Esimerkiksi se voi olla orpoja, vammaisia ja kodittomia. Yleensä lähetin kirjoja ja vanhoja vaatteita, myös vähän taskurahaa, jonka sain minun äidiltä joka päivä koulussa Vietnamissa avustustoimintaan. Olen niin lievittanut, kun ajattelen, että voi auttaa jollain tavalla parantamaan heidän elämänsä. Edes vähän. Siksi näen, että minulla ja suomalaisia on sama asia, että emme koskaan epäröi auttaa muita. Haluan, että evän Suomi, mutta jokainen maa voisi olla maailman onnellisin paikka. Lisäksi mun harrastukset on laulaminen ja pianon soittaminen. Varsinkin mielestäni, että pärjään aika hyvin liikkeen toiminnassa, koska kun olin 8-vuotias, aloin tehdä käsin tehtyjä esineitä ja muinne. Mä teen myös videoita YouTubeen. Sen takia luulen, että voi kouluttaa kukujani ansaita rahaa ja lahjoittaa siitä orpokodeille tai ostaa ruokaa kodittomille. Haluan olla mukana ja osallistua hyvän tekeväisyysprojekteihin suomalaisen syöteisön kanssa, jotta minun unelma toteutuisi. Haluan todella olla osa tätä onnellisinta maata ja erityisesti kiteen lukion jäsen. Koska tajusin, että tämä paikka on minun toinen koti, johon tunnen todella useita, ja myös paikka vaalia minun tulevaisuustani, jossa voi toteuttaa minun unelmani ja myös kehittää minun itseään hyödylliseksi ihmiseksi tänne maailmalle. Siinä on kaikki. Kiitos kaikesta kuuntelusta ja nähdään pian.